Huomenta. Mä oon menossa UGin PR-tapahtumaan. Mä en tiedä, lausutaanko tolle UGin. No anyway. Ja sitten sen jälkeen mä tuun kotiin ja sitten me mennään kuvaa Villainin kansikuva ja Villelle uusia PR-kuvia. Joo, tulee kiva, mutta aika hektinen päivä. Mitä kello on? 28. Sä oot nyt jo pelaamassa. Mitä sitten? J-Lo. Se on ne pakko päästä. Niin oli. Mä oon tietty vähän, tai en mä itseasiassa oo myöhässä. Mä oon ihan aikataulussa, mutta mä olin joku minuutin myöhässä, musta tuntuu heti, että mä oon ihan super myöhässä. Sellainen PR-tapahtuma oli kyllä ihan sikakiva nähdä pitkästä aikaa kaikkia. Mä en ole nyt, ehkä koronan jälkeen tuli semmonen, että jotenkin sen jälkeen ei ole hirveästi käynyt noissa PR-jutuissa. Mutta oli ihan sikakivaa. Ja näkyyks nää, mut sain ihan sikaihanat kengät. Ja nyt sitten kotiin ja aletaan varmaan jossain vaiheessa valmistautuu niihin kuvauksiin. Mä en tiedä, kuuletteko te mitään, kun tuolla joku poraa niin lujaa. Ville on tosiaan eilen käynyt, tai et siis käynyt, sä tilasit tän kotiin. Volttasit tommosen hirveen masiinan. Siis eikö toi joku tietokone? Joo, toi on tietokone. Aika hyvin arvioitu. Niin, et se voi pelaa tämmöstä. Mä tiedäis mikä tää on. Daisy. Tulin käymään koirien kanssa ulkona. Just laittoi ystävän viesti, että huomioisi kans aamulla yksi ihana PR-tapahtuma, mutta se olisi jo 7 aamulla. Niin, vähän jännittää, että jaksaisiko sitä nousta niin aikaisin. Se olisi kyllä tosi kiva, koska me saattaa tänään kyllä venyä aika pitkään tuolla. Voi olla vähän väsy. Ville halusi samanlaisen tatuoinnin kuin mulla. Matkia. Jännittääks kuvaukset? Ei. Ei vai? Ei yhtään. Ootsä niin tottunut kuvauksiin, et sua jännit? Joo. Ja mä sit just otin lakanan pois tästä meidän sängystä. Me ei todellakaan nukuta ilman lakanoita. Ärmis! Niin. No, ärmis. Tuleeko vielä monta Villain out soon kuvatekstiä? Ehkä yksi. Yksi. One last time. Tulee niinku oikeesti kohta. Sulla on aika laaja käsite tästä niinku Villain out soon. Kyllä sulla pitää tulla, mutta se on aivan eteenpäin. Semmosta on. Tekin, että se on se arvoinen. Joo. Hyvää kansi odottaa. Kenttä on kohta.
kasvoi ja noin. Totta sitten ei jäänyt mikään dynamiitti. Totta. Sulla on kyllä hieno luukki. Hei. No tää on mun eka stailaaminen. No aika nappia meni. Mua voi alkaa tilaamaan. Tilatkaa kanava. Niin. Tilatkaa eka kanava ja sitten jos joku tarvii stylistia, niin slaidat KDM. Joo, niin. Annat se isälle puusuja. Joo, hyvä. Nyt on tosiaan kuvaukset purkissa ja sitten mä teen tosiaan muutaman duun jutun, muun muassa vastasin mun valmennettavien tämmöisiin iltakysymyksiin ja nyt mä ajattelin pulahtaa tänne. Tänään on perjantai, mä otan teidät sittenkin vielä tänään messiin tähän päivään, koska no en mä tiedä. Mä oon menossa Sergein kanssa kävelylle. Ja sitten sen jälkeen mä tuun kotiin ja sit me mennään Mä en tiedä tarkentaaks tää, mistä en niinku ikin tarkennu. Niin, sen kävelyn jälkeen mä tuun kotiin ja sitten me mennään syömään yhteen paikkaan, mihin meidän on pitänyt ihan sikakauhan jo mennä. Hello! Miten me ollaan noin niinku tiedä! No siis vaan mäkin aika syksy. No siis mä oon kesä. Niin koska siis mulla on sellaisen 3-vuotiaan metabolismi. Mitä se on toi ruskee? En mä tiedä. Onks se mitään itse ruskettavaa? Ei mitään, mä en käytä itse ruskettavia. Enkä solariumiakaan enää. Mitä helvettä? Mun lempparipaikkaan. Joo, Sergei toi mut. Arraka. Hän halus kahvia, mutta hän ei halunnut mennä mihinkään luksuspaikkaan. Ei saa olla fancy paikkoja. Et sit on kerran hakea kahvia, niin se täytyy olla mutkatonta. Miten muistat hääkiihdä TMS päivänä puolisossa? Kiitos. Meillä ei oo ollut vielä. Niin sit nää. Niin. Missä kohta sitten? Se haluaa kyllä. Se. En mä tiedä sitä paikan nimeä. Niin ne on sellaiset yksityiskylät. Jee. Eikö tarvitse vaan, että ei se paikalla varmaan ole mitään. Niin, ei niin, niin eikä se mitään väliäkään ole. Olis kivaa. Voi tapaa sut vaan olla se bileet. Niin tapaa mun. Joo. Miten se meni muistuttaa? Hyvin. Miten, millainen se tilanne oli? No sä hyökkäsit sieltä jostain takaa kättelemään. Oh my god. Milloin viimeksi häpesit puolisosi puolesta? Tää vois kysyä ehkä multa. Oot sä ikin hävennyt mun puolesta jotain? Ei, en mä kyllä tiedä. En mä usko. Ehkä pari kertaa jossain kaupassa jotain sun ihme, tiiätsä, tonttui voi muuta. Oisin tietysti hävettääks? Ei nyt silleen, mut siis jos pitäis tiiätsä valita päätöntä kuin niin. Okei, minkä numeron annat? Sinne sähläiminen. Niin. Minkä numeron annat puolisosi? No hei, mieti sun sähläämiset no, välillä. Niin. Mutta siis kyllä, niin. Sitä saa hävetäkin. Niin. Minkä numeron annat puolisosi työntekijänä? Puolisostasi työntekijänä 4-10. No, hei, tietenkin oli hyvä esimerkki. Kyllä se oli 11. No, niin. Kiitos. Montako lasta kuuluu ihanne perheeseen? 2. Plus koirat ja eläimet. Siinä ne oli. 2 ihmistä. Maistuu. Oliks hyvä pasta? Oli. Mennäänkö ei uudestaan? Ei ollut paskaa pastaa. Ei niin. Ihanaa asiakaspalveluja. Yep. Kaikki meni tosi hyvin. Me ollaan menossa
aamupalalle ja sitten sen jälkeen... Mulla sound check. Tavasti jälkeen, kun mä menen fiittaa pyyhimpistä nähdä. Niin sit me mennään varmaan käymään siellä. Tai siis... Illalla mennään varmaan. Niin, tai siis sä meet ainakin, mutta... Sitten mä käyn verkunkaan sen jälkeen syömässä Nordnemasterissa. Okei. Ai niin tän sound checkin jälkeen. Joo, Vuorilankaan. Nice. Sähän voit ottaa tämän mukaan. Kävelin suoraan noit pöytä. Toi näyttää hyvältä. Jep. Meistä kukaan ei tule luovuttaa. Ja mä pidän siitä huolta. Sille on soundcheckissä. Mä tein mun valmennettaville huomiseksi semmosen motivaatiovideon. Vähän höpöttelin heille, että he muistaa, miksi he on aloittaneet tän. Ja joo. Illalla sitten keikalle Tovastialle. Mä oon ollut siellä viimeksi varmaan, en tiedä koska. Siitä on aika. Me saatiin lahjoja. Koiran ikä. Me tytöt. Ja sit se toi, että se vähän tässä on voi... Eli J-Lo sai tämmöstä vanhoisovan ja mummu sai tommosia terveystuotteita ja koirat sai luot. Ja mä sain tyttöä. Miten kaikki nuoret näyttää sitä sydäntä? Miten kaikki nuoret näyttää sitä sydäntä? Ai. Ja tää on se boomereiden juttu. Eikö se ole se joku uusi? Me ollaan boomereita. Mä lähdin lenkille. Meillä vähän suunnitelmat muuttui tässä. Ville tuli eilen yhtäkkiä illalla kipeäksi. Meidän piti tänään muun muassa käydä treenaamassa ja näin poispäin, mutta käyn ehkä vähän porrastreeniä vetämässä, katsotaan. Mulla ei ole ikinä en ollut tämmöstä kameraa mukana, niin musta tuntuu jotenkin vähän hassulta. Siis huomaa kyllä, ettei ole hetkeä tehnyt porrastreeniä, mä oon niinku ihan loppu. Tuntuu hyvältä. Mä jäin mä oon hengästynyt. Jäin hetkeksi istua tänne. Apua. Täällä on sikana lintuja. Siis mulla tuli äsken semmonen ihan jäätävä, niinku, siis superhyvä olo mun kroppaa. Tää liikunta on oikeesti niinku paras lääke kaikkeen. Mulla jäi aamulla vähän semmonen jotenkin, vähän semmonen kanssa niinku, ihan kuin olisi itekin kipeä, mut onneksi ei sitä ollut. Se oli vaan sitä, että oli jotenkin niin kauan niin kuin ollut siellä, kun sit me ei illalla päästykään sinne keikalle, niin sitten me vaan jämähdettiin sinne sängyn pohjalle ja mä nukuin oikeasti varmaan joku 11 tuntia. Sitten aamulla kun heräsin, niin oli ihan semmoinen niin kuin, vähän semmoinen darranen fiilis. Sitten mä päätin, että mä lähden nyt kyllä vähän urheilemaan. Niin sitten on taas niin kuin ihan superhyvä fiilis. Oltiin äsken saunassa. Mulla on kyllä kunnon saunatimat. Nyt otetaan liput. No, se kerta, se me paljastetaan se vasta ensi jaksossa. No, ei ole oikeasti. Siis, nyt otetaan lentoliput tuonne Helsingistä Suvarnabhumin kentälle Bangkokkiin. Koska nyt mä sain keikkamyyjältä vähän aikaisemmin, siis sain päivät, milloin mä voin mennä, milloin me voidaan mennä lomalle, niin kelattiin nimellä. Voitko katsoa, milloin se oli? On kyllä kivaa. Ja me ollaan on kyllä kivaa varaa lentoa. Mulla on ainakin ihan kivaa. Niin on sellainen. Mut siis me ollaan siellä about... No me ollaan siellä kuukausi tasan. Yeah. No 4 viikkoa. Yeah. Joo, on se kiva aina mennä. Ja se nyt on niin se kiva venää tätä. Pakko kuvaa vähän. Meisinkin. Mä en tiedä, että Finnairi oikeesti josti... No ihan toi kuvettu olisi tätä Finnairi, mutta nää on vitun vaikeet nää sivut. Niin on, nää ihan siis, supervaikeet. Siis mä oon ihan turvallinen, mä oon vasta herännyt. Syönyt niin paljon herkkuja. Niin, ja sit sä oot vähän kipeä. Niin, totta muuta. Mutta toivottavasti mä en ole enää. Niin, toivottavasti se meni ohi. Huomenna on se podcast. Jee! Tuuletas nyt vähän. Ai siis tää on täällä jo. Lennot varattu. Jee! Voidaanko me varaus vahvistettu? Kiitos!
Tukholma, täältä tullaan. Tukholma, täältä tullaan. 50 päivää, niin lähdetään. Eipä. Menee nopsa. Hyvältä. Me ollaan menossa Aki Linnannahde podcastiin, tai siis Ville on menossa. Mä tuun vaan. Ovenne mada. Kiitos rakas. Mä menen vaan Moi. Hello. Mä menen vaan Moi. Hello. How are you doing? Great, you? I'm good. I'm doing good. Good. It's really funny. Hmm? It's really What's funny? I was on your social media, yeah, like 5 minutes ago. Really? I was so just... I think you, Linda, right? Yeah. Yeah, I was on your social media. It was on my feed. And really? I see you two on my feed. Really? And now I'm come to pick you up. This is, Oh my god, this is crazy. It's a simulation, bro. Yeah. Trust me. It has to be. I was like, what? I was like, what's going on? So funny. It's crazy. Small world. It's scary. It's a bit scary. It's a little bit, yeah. Jännittääkö? Ei, mä oon haipistosta. Kiva mennä jauhaa. Mm. Toi meidän briefer oli tosi hyvä. Mä sanoin itse semmoista. Mut ärsyttää vaan, kun väsyttää niin paljon. Niin tää on tosi aikaisin. Me tultiin kuvaa podcast. Vittu mun hiukset. Olis mun hiukset tälleen koko se ajan? No niin, on hyvin. Ota vielä tähän. Me tultiin kuvaa podcast. Kuva mua. I got cheap on me. Yeah. Niin mun pitää kuvaa, minne asuu. Mä en edes tiedä, missä asuu. Kuvaako sitä? Kuva. Nyt meidän studio. Soitos. Vittu mun viikko. Vittu kata vai. Illan otsu. Tuossa on tää Suomen yks koimmista tuotteista. Nöyri näjäkin, että mä pidän. Joo, mä käyn hakee vettä. Joo, mä ajun mitä siellä on. Onko se vettä, broidi? Tuo on limu, jos on. Mä en oo avannut tota vittu yläkerran jääkaapia. Mitä siellä on? Siellä on jotain vittu vegaanien porkkanat ollut vuosi. Damn! Just go outside. Äiti, sulla on sellainen PowerPointti, mistä tekee. Tuossa on halpaa lihaa. Hyvä liha. Mä oon pari kertaa tilannut Voltista. Mistäkään nimi muistii. Ararat Bazaar. Olisiko käynyt... Fresh herbs, man. Fresh broccoli. 15 gram. Käydä kattoo, mitä täällä sali on lähellä. Ei saa tulla. Ei koiri. Ei saa tulla. Vittu, sori. Pistän tovenkin peräs. Bro, it's the fucking Area 51. Se on kuulut. Se on kuulut. Tuolla tunnin saisi kuulut. Mennä pois vaan. Oletko löytänyt mitään hyvää? Mä en tiedä. Kala tekis mieli vai? Mä otan varmaan tämmösen. 2,50. Näyttää ihan hirveen. Ihan pitu hyvän näköinen. Oikeesti? Se ei kai. Vaan mä suosittelen halvaa. Onks toi halva hyvä? On. Halva, normi halva tai toi. Mitä nää? Lopun. No on baklavaa. Baklavaa. Se on tosi makea. Mä itse asiassa maistanut toi. Ne on tosi makea. Lopun voi ehdy kuriosta. Mä jäljellä koosta. Ei, se ei oo limanen. Se on semmonen, se on niinku murenee. Pistaa se neljä sitä. Mulla on tommosia. Ananassuppa, annosia on toinen parhaita.
Little piece. Miten mä otan? Tää on ihan hirveetä toi halva. Mä en pysty, mä sen sitä liikaa. No pitää vittu. Kato, käy tälleen. Ota se kokonaan. Joo, no kato nyt sieltä joka puolella. Mä se oli tutka mikä kippaa. Tää on bangeri. Toi on bangeri. Vaikka mieltä, tää on kun aika vitu hyvä. Toi varsinkin. Vits halva. Ei toi maksanut mitään. Ei mitään. Tommonen autossa. Pitää mennä turvas matkalla. Mut eiks niin oo, eiks siinä oo vähän outo? Niinku, ei, mut tähän on niinku, tää on niinku fudge, mut mihin on lisätty pähkinää mun mielestä. Mut toi oli kyllä bang. Mä ensi kerran kun mennään tuon, mä oon ostaa noita. Joo. Vittu, mut te ette tiedä mistään mitään. Mistä pitäis tietää? No ette tiedä mistään. Ette tiedä mistään. Jostain. Mut mihin meks sä piritorin ässä? Joo. Teillähän se siihen. Yllätys, että sulla on frendejä Piritoriassa. Niin on. Leimpoa käy ostaa sit halpaa lihaa, ne vaihtaa ne. Tämmönen. Ja etten käppää. Ostin kaksi. Tää on normi halpaa jäkki. Aion juoda nämä illalla, kun pelaan tietokonepelejä. Kuuntelen mastereita. Mä olin kieltänyt Ettaakin vastaamassa. Hyvää päivää. Kello on 14.35. Olemme Kalliossa. Mä just näin Willenchin, a.k.a. Willine-levyn kansi. Ja mä sanon broidi, että on vaibia. Junnulla on vaibia! Mut mitä teille kuuluu? Kerrottakaa tohon alas, mitä tykkäsitte viime videosta. Muistakaa tilaa kanavaa. Mä en oo siis mikään tubettaja, älkää kelatko, mä en oo tubettaja. Muistakaa tilaa kanavaa. Muistakaa jakaa, muistakaa tykkää. Eiks niin? Only positive vibes. Always. Eiks niin? Joo. Yeah.